No niin, täällä taas lenkillä täällä. Tässä on tää kanto ja sitä voi täällä raaputella näin tässä kun istuskelee. Joo, Hyttynen meni korvaan. No niin. No, olisi tarkoitus testata tällaista energiahinkkiä. Tämmönen kuin Red Bull. Se on tämmönen lenkkijuomaksi sopiva, kun jos meinaa väsähtää niin tää juo, niin kyllä tulee juoksuvoimaa. Se on korkissaan tommonen elefantti. Kärsä ja kaikki siinä ja panttia on 15 senttiä. Tää on vähän niinku Power Kingin näköinen tää tölkki. No joo. Sitten näitä ravinteita. Energiajuoma, korkea kofeiinipitoisuus. Ei suositella lapsille, eikä raskaana oleville tai imettäville. Hyttyset kiusaa. No mä nyt oon vähän niin kuin lapsi, mutta jos mä juon tätä niin kuin vaan kerran viikossa energiajuomia, niin ei siitä kovin vakavia vaikutuksia ole. No joo, mutta aika tiukassa tää on vähän voinut, kun mä tuossa hölkkäsin tää kädessä, niin voinut vähän hölskyä, niin mä en viihti avata, enkä mä kunnolla osaakaan sitä, niin on tässä tällainen höylä oltiin ihan niinku isin työpajalta. Onko se veljen työpajalta, kun se on puuseppä, opiskelee semmoiseksi, niin sen työpajalta otti reppuun tällaisen näin, niin jos mä nyt tätä saisin tällä auki. Mä en tiedä miten tässä käy. Ei. Kyllä siihen jälki tuli. Ei tylsy terä, kyllä on hyvän höylä ostanut. No. No niin, nyt lähtee. Kyllä nyt täytyy sanoa, että 0/5 on tää höylä. Ei täältä ole vaatimuksia. Jos mä sitä tosta vähän tökkaisin. Joo. Ja nyt meni kyllä rikki. Voi harmi. Kyllä ne vähän jäi. Kuplivaa juomaa. No. Testataan. Kyllä oli tiukas. Kyllä täytyy sanoa, että on kyllä tosi hankina arvosta, mutta niin kaikki hukkaa. Mä en suosittele, jos ei tölkkiä osaa avata, niin pyydät isoveljen avaamaan. Kato, siinä on lehti seassa. Kattokaa kaikki. Kattokaa. Joo. No niin. Mä en suosittele, että höylällä näitä avaatte, vaan isoveli tai isi tai äiti avaa. Jos äitillä on niin paljon voimaa. Koska nyt meni ihan kaikki hukkaan. Oikein 2 euroa makson. Nyt kyllä täytyy sanoa, että oli virhehankinta. No se lehti. Kyllä. Se saattaa olla se suosituus ei lapsille. Se saattaa olla sen takia, kun ne on niin kauhean vaikeita avata. Mä suunnittelen, että siihen 15 vuoteen ootatte ennen kuin tölkkejä avaatte. Mutta arvosana on kyllä tästä 5/5, mutta höylä on kyllä nyt ihan... Se ei pystynyt se terä tuohon ja tää terä, minkä piti, että tuo pää sitten pystyi. Nyt höylä ei ole kyllä suositeltava. 5/5. I've never been afraid of the highest heights.